Siihen aikaan, kun minua ei vielä niinku ollut, niin siellä tuolla Itä-Suomessa semmosia taunopaloja kauheena liikkuu, ja sit se taunopalo niinku se kulki talosta talloon, ja en mä tiedä, kaikki halus niinku samaistua, kun se oli niin komia äijä, ja sit kaikki niinku isäkin varmaan otti mallia ja äiti Ansa Ikosesta, että se niinku hurmaili silleen. Ja siinähän kävi sitten niin, että ilmeisesti meikäläinen sitten syntyi sitä kautta, kun tuota vanhemmat niinku silleen hommaili. Iloinen vesselihän minä olin jo lapsena, ja minulla on niin aina koiruvet mielessä ja vilkkautta hirveästi. Ja sitten minä niin näkyy, niin tästä niin kuin minä olen koko ajan niin naurassa, sui vitsi lentää mielessä itsestään siinä, että ei oikein tiennyt, miten tässä elämässä pitäisi vakkautua silleen ja vakavoitua. Että sittenhän tuli tämä sotahomma, niin minä joudun tuonne sottaan, eli armeijaan. Ja minä oikeassa soassa ollutkaan, mutta armeijassa niin se on jännä, kun piti olla ilman partaa armeijassa, niin se tuntuu vähän oudolta. No sittenhän rupesi naiset silleen niin kuin kiinnostumaan, ja eiköhän jotenkin niin tuolta nuoruudesta sitten löytynyt tuommoinen herttainen tyttö, ja alkoin kosiskelleen ja sitten niin kuin sillä lailla seurustelemaan, että niin kuin niitä ruukattaa ruveta, ja sitten siinä sitä sitten mentiin yhteen ja asustelemaan, opiskelemaan jotain. Siinä kävi aika hassusti sitten, että niinku ei pääsy ero, en millään pääsy ero, oli niinku hirveänä silleen niinku tykättävä ja tykkäsi. Ja sittenhän sitä tietenkin viilehän, sitä piti mennä naimisiin, ja aivan mahdoton homma, ei sitä, en, on oltu naimisissa 31 vuotta, mutta ei se nyt, mukavahan se tietenkin niin on ollutkin, ja kyllä emäntä on minut monesta hankalasta paikasta pelastanut, ja on niin ollut vaikeaa joskus, mutta kyllä aina on selvitty, ei ole ollut mitään, kun ei ole annettu periksi. Ja se on nyt vanhemmiten piti ihan itsestä uusi valokuva ottaa, että kyllä se tämä elämä siinä menee niin kuin muu ohella, että menestystähän sitä tietenkin kaipaisi joten niin, että sitä tulisi joskus se rahaakin talloon, mutta ei ole köyhää taiteilijaa vielä oikein mikään elättänyt sillä lailla ihan kunnolla, mutta eiköhän se tästä hiljalle lutviuvu. Joo, se ihminen voi elämässä päästä melko pitkälle, kun ei anna koskaan periksi. Mitä minä voin, että pääseekö sitä kyytiin?